Moi, tänään mulla on kavereita mukana ja siinä on Amelia. ja Niin. Joten, elikkä me tehdään tänään kuorivideo. Me tehdään matokarkkihaaste ja mikä se oli? Kananmunan päähän haaste. Eli me tehdään niinku kyselyvideo. Eli me kysytään sitten kaikille. Mutta me ei välttämättä tehdä siitä kananmunan juttua. Tehdään. Ei välttämättä. Niin, jos meillä on kananmunia, mutta sitten me käydään ostaa. Ottakaa hetki. Elikkä me ehkä tehdään silleen, että me tehdään... Voi Jeesus, mielen. Amelia, tuu tänne päin. No, ei tää tuoli menee. No niin, ja tuu mene sinne päin. Sitten sua ei taas näy. Tehdään nyt tää. Joo, elikkä me tehdään niitä haasteita, me kysytään ja sitten silleen, mutta... Elikkä meillä on sellainen koko... Me käydään Ostarilta ostamassa kananmunia. Ja nämä ei ole YouTubettajia, mutta kun ne tykkää olla mun videoissa. Et me tehdään yleensä, me kaikki 3 tehdään videoita yhdessä. Niin, whatever, mutta... Niin. Nähdään seuraavassa videossa. Me tehdään video, kun me mennään Ossulle, joten...